caja, pues lo ya kaki. Rono ikres yel mi katsutan. Hevan kaki, kakapyllyt. Miten menee? Minä en itsekään tiedä, miten mulla menee. Minä pelaan videopelejä ja olen hämmentynyt kaikesta, mitä tapahtuu. Koska varjoni on syöpää. Jälleen kerran järkeviä lauseita, vai minä. Joo, pelataan vähän aikaa Consuming Shadowia. Koska musta tuntuu siltä, että tämä varjo minut syö. Ai saatana, niin joo, tässä oli jotakin hahmoklässejäkin. What the absolute fucks. Koska mä tämmöset oon unlockannut ja miksi? Hyvä, että mä oon niinku falsia kuitenkin kerännyt jo joku 17%. Default character, a car, a gun, and 60 hours to save the world. A master of magic, blighted by chronic forgetfulness. Start with all spells. No sanity loss from spellcasting. Runes degrade with use, but are renewed by examining all runes. No melee attack. Senkin anime. Anteeksi, Joni. Olen pahallani. I try, but sometimes anime happens to the best of us. Hei vaan tosiaan. Tervetuloa streamiin. Katsotaan, jos päästään tänään vähän pidemmälle tässä pelissä. Mä pelaan tätä hetken aikaa, että oli sellainen fiilis, että vois jotakin kakkapeliä pelata vähän aikaa. Ja tämä on hyvä kakkapeli. A two-fisted man! Aika harvalla on vain yksi nyrkki, mutta se on ikävä heille. A two-fisted man of action in a world beyond his understanding. Enhanced melee ability. Special dodge move. No gun. Wanted by police. Mitä helvetin hyötyä tosta poliisin... I don't know. Ollaan tää jätkä, millä on pelattukin tätä peliä tähän mennessä. Ah. Niin joo, kun tää elää ikuisesti tätä samaa päivää, kunnes tää peli on läpitte. Kiva, kun tässä on kill myself -vaihtoehto heti alkuun. Jos mä klikkaan tätä, tää jätkä oikeesti tappaa itse. Last night I dreamt that I was killed by something horrible. Two details stand out. Stonehenge and 3 days. I've learned not to dismiss my dreams when they get this vivid. One hope remains, the ritual of banishment. 4 runes incanted at Stonehenge will close the gateway. The trouble is, I do not know what the ritual is. If I investigate the strange events heralding the shadow, maybe I could piece it together. That's all I have, a maybe. Yes, why do you talk like this? I have no idea. Let's go to the... What the fuck is challenge mode? Ei kiitos. Kompiitis. Endless Dungeon. Ei kiitos. Mä haluan vaan pelata normaalia peliä, kiitos. Begin Journey. Aivan. Ja tässä saadaan 3 Birth Staria, koska mä oon pelannut tätä peliä sen verran, että tää antaa mulle näitä ihmeen perkkejä. Niin. Tästä täytyy vaan yrittää saada parhaat mahdolliset chanssit kaikesta mahdollisesta. Okei. Jalka oli jo aika hyvä. Plus, no perkele. Onni sitten sanityy vähän. Sanityy, saatana! Hetkinen. Miksi se yksi katoo koko ajan? Okei. Random equip chance, medkit capacity ja sanity. That's a good one. Oh. Tossa oli jotakin. Okay. That's good. Sitten. Mikäs tuolla on? Medkit capacity. Niin, nää on vaan nää. Tostakin sais 3. Tää on toi.
Sä oot niin hullu, että sulle ei mitään määrä mielenterveyttä riitä. Se voi hyvinkin olla. Ehkä mä vaan sekoon tän pelin ensimmäisen sekunnin aikana ja tapan itteni. The night sky of October 22nd, 2012. Yes, this is what I choose. 60 tuntia jäljellä. Nyt tässä tulee 60 tunnin striimi, joten varautukaa. You have received a text from the Ministry of Occultism. Cursed towns are the best place to find what you're looking for. Castleport will probably be your best place to start. Okay. Castleport. Sinne siis. Nyt ajamme Audulla. Onneksi tää peli oikeesti skippaa aikaa. Tää on real time kaikki mitä tässä tapahtuu, mutta luen kiitos. Tää itse asiassa skippaa aikaa. Se olisi hauska, kun me vaan istuttais autossa joku 3 tuntia ajamassa. Ja kun mä sanon hauska, niin mä tarkoitan ei ollenkaan. You have received a text, okay? There's a fighting on the streets of Oldborough. They could use some hands-on assistance. You don't have to help us, but these things escalate quickly. Oldborough. Stop. Oldborough. Missä asti on Oldborough? Okei. Okay. Joo. Ei mitään, jatketaan matkaa vaan. Hei! Always remember, don't text and drive. Tää jätkä aina pysähtyy autolla, kun se lukee näitä viestiä. Se on hyvä, että tämmösen kauhupelikki opettaa meille asioita. Kuten itsemurha ja lääkkeiden käyttö. Enter town. I am immediately suspicious of the geniality of the people in this town. They smile, but rarely blink, and invite me to some private meeting place within minutes of conversation. When pressed, the apparently unaffected people mutter disquieting stories of friends and loved ones returning from the meetings with changed personalities. I hear disquieting tales of physical transformations concealed behind clothing and cosmetics. Everything points to some kind of evil consciousness, a dark controlling presence buried somewhere out of sight, puppeting and perverting with penises and tentacles. Mitä tapahtuu, jos katsot tohon peruutuspeiliin? Mä oon yrittänyt, mä oon yrittänyt klikkailla sitä, mutta ikävä kyllä ei mitään. Se ei ole easter egg. Se vaan on lappu siinä. Tutkitaan tilannetta. The bewitched residents of the town turned oddly recalcitrant. Jeez, mikä sana. Turned oddly recalcitrant when I actively began to probe for the location of their meeting place. But I have now pieced it together. An extremely modern building in the town's central business district. Apparently paid for by some unspecific religious group. I will attempt to maintain the persona of an interested potential recruit. Although my instincts tell me that these guys may become irrelevant once I penetrate the approachable facade. Sun pitää kääntyä fyysisesti ympäri. Se olisi aika villiä. Videopelit eivät onneksi ole vielä sillä tasolla. Tosin jos tää olisi VR-peli, niin ehkä sitten, mutta kun tää on tehty budjetilla, joka on ollut about $3, niin... You know! That's how things are. Koneen kato taas. Mä en muista näitä kontrolleja. Left, right, hold, shift, interact. Farogun. What the fuck is a Farogun? Elikkä, joo. Käytän WASDia, koska se on ainoa oikea vaihtoehto. Mm. 1-5-6 ja eestä vaihtaa ammuks, juu. Fake is a $3 bill. Noniin. Aika varautua jännitykseen. Hetkinen muuten. Se, mikä se melee oli? Aivan, niin jo. Mousi kakkosta. Meidän täytyy löytää joku supermutantti täältä. Vielä toistaiseksi kaikki on ihan fine. Mua ei aluksi kiinnostanut tää peli ihan sen takia, miltä tää näyttää. Mutta mä oon alkanut arvostaa tätä tän minimalistista
ulkomuotoa. Saatana. Taas sinne riehumaan. Help, I'm imprisoned by the cult of Kathath! They locked me in the filthy omelet! I can hear them cursing! So anyway, gotcha! I think they're killing people up there! I am the man of clothes! Kathath is the enemy of the god identified by the Shum. Okei, okay, me tosiaan tästä täytyy etsiä tommosia vihjeitä. Henkilöt, jotka eivät tiedä mikä peli tämä on. Pigfail. Ai vittu. Älä nyt saatana! Sinne minun kaikki lockpikit. Aivan vitun mahtavaa. Yep. Thanks, but no thanks. Saatana. Mä en osannut odottaa mitään tuosta. The kind of headfoot by the Agon Rune has those particular interests in our realm seems to be considered worthy of any action good or bad as far as we can understand, but the fish is so scared. Mä en pysty tekemään tuota ääntä, mun aivot ei toimi. The god identified by the Agon Rune is not the invading god. Okei, okay, me ollaan saatu ihan hyviä clueseja tähän alkuun. Hei vain, Akione. I've got such a raging clue right now. I believe my business in this place is concluded. I should head for the exit. Ah, okei. Okay. Toi oli se, toi ihme limamölli. Se ihmeen supersaatana, joka tätä kaupunkia riivas. Ai niin on saatana, toi oksentaa. Mä unohdin. Stop! Stop! Dear Meg, my teenager has been reading some very strange books lately and suddenly announced an intention to paint their bedroom orange, describing it as the color of pain. Should I be concerned? Yes. But it is a good concern because it gave me a clue. A raging clue. Mä oon miettinyt, kun toikin oli semmosen mestan takana, että mä tarvin siihen lockpickia, niin voikohan tässä pelissä jäädä niinku softlocki? Pitikö tästä sun yleisestä saada jotain toukkuakin? Ei, ei pitänyt. Ridley Scottin elokuva Black Rain. Elokuvan loppuhuipennus on motskari takaa jo riisipeltojen läpi Japanissa. Kuulostaa ihan vitun siistiltä. Nyt munkin täytyy katsoa. Black Rain. Pelkästään moottoripyörä jo riisipella läpi, kuulostaa huikealta. I have found a set of keys. No voi vittu. Tuhlasin ihan turhaan niitä satana lockpickkejä, kun olisi ollut avaimiakin, mutta meikä tutkii nyt tätä mestaa. Mä tiedän, että mulla on niinku... Got key. Mulla on niinku tikittävä kello tuossa. Interestingly, the name Gnix, as well as the associated symbol, is only ever inscribed in purple pigments. To do otherwise is considered ultimate blasphemy. Okei, okei, okei. Siis tästä ekasta mestä tulee ihan hitosti klusei. Eli mieleen, että vaikka Sirenin loppu olikin hyvä, se olisi voinut vielä kohetua motskari takaa, josta riisipeltoja läpi. Voi vitsit. Se kun... Oh, mutta panokset loppu. Can you please stop puking on me, you disgusting creature? Oh, sain panoksia siltä. Hienoa. Tosiaan tuossa mietin yksi päivä, että tekis mieli pelata taas Sireniä pitkästä aikaa. Jos syksyllä sitten... Syksyllä sitten jatkais viimeisen pelin parissa. The carving dates back to at least 6000 BC and depicts Gnix defeating and casting out a figure labeled the God of Pain. Hän on pitää lukea avaamaisella aina. It appears to have been intended as an assault to rival faith! Okay, Gnix is an enemy of the God of Pain. Gnix is associated with the color purple. The color orange is associated with concept of pain. Okei, okay, elikkä mikä sitten onkaan God of Pain, niin sen väri on oranssi. The god identified by the Agon Rune is not the invading god. Okei, okay, siitä me ei tiedetä me mitään. Kathath is the enemy of the god identified by the Shum Rune. Okei, okay, me tiedetään noista runeista jo jonkun verran, mutta niistä ei ole tarpeeksi tietoa. Ei saatana! Mene pois! Painu sireeniin siitä. Senkin apina. Mikä vittu se edes oot? Jäpä vaan tuli ja löi mua.
Ooh. 3 hollow points. Nice. Voiks mennä vaan painua helvettiin täältä? I do not like this place. Ai niin, tässä oli juoksunäppäinkin. I forgot. Ai satana kusipää! Lyön sinua, kunnes kuolet. No vittu, mähän saan panoksia. Elämää kyllä meni aika pahasti. Sisältää ainakin 200% enemmän riisipeltoja. Voi pojat! Riisipellot on mun suosikin juttu niin sireneissä. Se on Ölli. Ölli, ei! Tapoin hänet. Onneksi tässä pelissä on kuitenkin se teksti, mitä mä luen niitä. Voitte lukea sen ihan suoraan, että mitä helvettiä mä huudan täällä. The townsfolk are not immediately better off with the extermination of the creature behind their enslavement. There have been several murders and suicides already. As the memories of their actions return, the best thing that I can do for them now is leave them to heal. Return to car. Yes! Z destination. Pääseks Dinbystä Oldboroughiin? Pakko täältä on päästä. Mutta toisaalta Blessingista olisi lyhyempi matka, mutta... Okei, tää on 10 tuntia auki. Blessingin kestää... Helvetti, ei tos lue aikaa. Okei, tänne olisi 10 tuntia aikaa päästä. Varmaan pääsen Blessingin kautta paljon nopeammin, joten mennään sieltä. Siinä meni 1 tunti. 2. No, vittu. Pomo lähettää tekstiviestiä. Special ammo is more expensive but worth it. Hollow points do more damage while armor piercing shots damage multiple targets. Okei, okay, kiitos tiedosta. Yeah, reach your destination, Blessing. Okei. Okay. Käydään yhtäkin katsomassa, olisiko tää jotain kauppapaikkaa. The town is calm and peaceful, oblivious to the shadow. My fart... Fart. My fart feels painful. I need to see a doctor. My heart feels pain and heavy as I'm confronted by what we stand to lose if I fail in my mission. Edes sairaalassa. Refill medkit. Vittu. Ei. Find the supplies. After an hour I have found the following items on sale from individuals content to not ask questions. Okei, okay, tää maksas. Yes, tää on helvetin hyvä esine. Equippaa. Tää on ihan paska tää inventorisysteemi tässä pelissä. try not to kill yourself simulator, I got my everyday life. Moi vai Marsu. Eikö sun pitänyt olla jossakin jutussa? Did you lie to me? Vai jatkaaks vasta myöhemmin? Minä ostin asioita. Ostetaan panoksia. Ei perkele, nää maksaa 2 rahaa per panos. Jes, mulla on nyt 1 panos, ehkä... Dang it. Return to car. Use medkit. Because it hurts, Jesus Christ. Tää inventorisysteemi tässä pelissä on kyllä ihan kauhea. Mä odotan vaan sitä, että koska se ihme try not to kill yourself hetki tapahtuu. En jaksanut, voi vittu! On siinä kaas jätkä, saatana. Ja niin kuin se mulle tekis mitään. It wasn't my thing to do. Ei! Ei enter town! What have I done? I have entered the town once again. For multiple fuckeries. Okei, meillä on 6 tuntia mennä Oldboroughin. Onks meillä autossa lömpö? Voi vittu, tässä pelissä pitäis vielä tankata auto. Se olis kyllä. Oh shit. Thump! I'm startled into full wakefulness when something heavy and fleshy slams into my front bumper and stops the car out of reflex. The unmoving mass in the road could be human or animal. Anxiety seizes my heart. Please, Jesus Christ, drive on!
As I draw off, I felt a mixture of guilt and intense relief when I heard a human voice shouting angrily at my retreating form. Seems I'm not a killer today, but I doubt my potential victim will be forgiving. I should avoid the police in the near future. Onko tähän peliin tuli jotain poliisipäivityksiä, koska I have not seen the popo yet. Okei, okay, täällä taupungissa, kyllä. Täällä taupungissa tapahtuu jotain hirvittäviä asioita, joten me menemme nyt sinne. As soon as I arrive, I see creatures of the shadow infesting the streets, attacking wantonly. The people are making a valiant effort to fight them off, but the struggle could go either way. I prepare to lend my effort to the resistance. Yes! Yes, I shall battle these two fuckers that are invading your town. Oh no. The easiest to kill enemies in this game. Tää oli vittu kauhea jätetään kaupungissa, tää on kaks vitun mölliä. Thankfully, my small contribution has been enough to turn the tide, and I am able to give advice on the future defense. The local authorities are grateful, and when I none too discreetly mention the posted reward, they seem happy to pay it promptly. Yes, I got the monies. The atmosphere is tense here, as news has spread of the darkness infecting neighboring towns. Besides that, I cannot sense the shadow's influence, for now. My god! Do I have the monies to visit the hospital? Costs fucking 15 monies! I guess I will pay. Mä katsoin, että on muuttu nollaks, voi Jeesus. Mä oon pelästy, et nussiko ne multa kaikki mun massit. Ältä. Oho, pentagrammi. Mä sanon tuo niinku kunnon vanha satanisti. Oho, pentagrammi! Ei mulla oo varaa siihen. Palataan pois. Palataan pois. Sitten minä lehahdin liekkeihin. Miks tää autos on niin punaista? Why is everything so red? Please help. Mihkäs me nyt mennään? Sumpton. Dinby. Almsworth. Meillä ei oo nyt mitään varsinaista tuota kohdetta tällä hetkellä. Mennään Dimpyyn. Tää kyllä menee helvetin pitkiä matkoja tällä autolla sitten jatkin. You have received a text from a family member. I don't expect a reply to this. I'm not going to sit and fret about whether you ever will. Just stay safe and maybe one day we'll see each other again. Gain sanity. Hyvä. Saatiin melkein täydet takaisin. Tuntuu hyvältä, jeps. The shadow has a definite foothold in Oldboro and it's going to make its move soon. Do it or don't, but if you don't, the town won't be safe for long. I'm forced to stop as I drive through a small hamlet by a barricade of people in the road. Men and women and children standing and moving in front of the car, hands joined. Their eyes are blank and glassy. In case of a case of mass possession, perhaps. I do have to get past them somehow. Use the pentagram necklace. Voi kyrpä, kun mä en ollut, mulla ei ollut varaa ostaa sitä. Confront. Tästä ei voi hyvää seurata. The possessed townspeople do not react as I emerge from the car. They also do not react when I wave my hand in front of their faces. I try to push them out of the way of the car. But the moment I let go of them, they run back to their previous position, and I resume staring blankly. Clearly something has touched their minds, and I am disinclined to injure them. Instead, I reverse out of the street and spend 2 hours looking for an alternative route to the motorway. No olipas perseestä, kun mä olisin halunnut mennä takaisin tonne vitun Oldboroughiin. Ei. Aikaa meni taas hukkaan niin vitusti. Mennään nyt käymään tää kaupungissa yhtäkkiä. Eipä mulla oo varaakaan. Sitä on pakko mennä takaisin sinne. Tää on niinku videogame equivalent siitä, että sä lähdet johonkin ja muistat, että sulla ei avaimet kotiin ja sit sun täytyy palata niiden takia. Here's four from
our account. I don't want to know what you do with it. Just use it to stay alive for us, please. Yes. Joku antoi mulle 4 puntaa tililtä ja se. Huhu. I feel blessed. Set destination or enter town. I will. I am brought to the problematic area and told that the payment will be made once the problem is dealt with. I do not think the locals fully understand what kind of presence is in their town, but they showed much relief and gratitude as I made my way inside. Hei, anteeks nyt! Anteeks vittu nyt, mutta hei! Viimeis kun mä olin tässä kaupungissa, eli joku tyyli 5 pelituntia takaperin, tää mestassa sanottiin, että hei, tää on mörköjä hyökkäämässä. Ja sitten mä menin ja hävitin ne möröt, jotka hyökkäsi. Se kaikki oli ihan fine sen jälkeen. Ja tää vielä kertoi niille, että miten ajaa pois tulevat monsterit. Niin jumalauta, kun mä lähden pois sieltä kaupungista, niin ne on jo saatana unohtanut kaiken, mitä mä opetin niille. Ja nyt tää on taas monsujen... Jeesus. Hetkinen. Oho, menin väärään suuntaan. No niin, helvetti ihmiset. Kaikki täytyy kanssa tehdä itse. Roskis. Siellä ei ollut mitään. Piti käydä kattois. Näistä ihmeen piano tuneista tulee aina mieleen Resident Evil. The only remedy in the local witch doctor's repertoire was chanting the words. But the treatment seemed far too effective. To entirely dismiss as a placebo effect. Learned spell. I see. Se vaihtaa panoksi. Vaihtaa vielä kerran. The shim rune has been inscribed to the wall here in purple. Generate prayer to a god. Not necessarily the god perverting this place. It could be intended for an associated deity. Kuinka tässä nyt taas käytettiinkään runeja? Spellcasting mode. Tab. The rune upon the wall seemed to respond to the evocation. There was a wave of recognition I found strangely reassuring. Gained sanity. Oh, onkohan toi sitten se hyvä jumala? Katsotaas. Mistä mä pääsen mun inventory? Tosta. Shem rune. Thoth is the enemy of the god identified by the Shem rune. Eli Shem voisi olla se hyvä jumala nyt tässä tapauksessa. Ja sitten... Gnix is associated with the color purple. Ja se oli violetti se ihmeen rune siinä seinässä, eli Gnix voisi nyt olla se hyvä jumala. Eli god of pain, color purple. Jonka rune on vissiin Kthoth. Okei, okay, mulla on villi veikkaus siitä, että... Mä veikkaisin, että se on toi god of pain. Oranssi god of pain. Joka tottelee Kthoth-runea. Saattaa olla kaiken takana. Ui, saatana. Ai, saatana! Lakkaan oksiton sun päälle, niin. Mitä on kusipää? No niin, helvetti. Tuo on tommonen paska! Jumalauta! Lopeta! Mikä sielläkin nuo? What the fuck? Aa, tuo katos on joku näkymätön paska! Jeesus, se vei multa helaa. This is the one, Billy! You saw the other kids not to pick on us anymore! I just have to remember to chant! Even when they're very close by, it won't work! Cause you! Okay, unless there is any more loot to be found, I can safely call this operation complete. Time to go. Learn spell, dungeon complete! Fuck yeah! Mä aion silti tutkia mestoja, koska viimekski siitä oli hyötyä. What are you? You are planks. No, mulla ei oo avaimia. Darn it. Ja mulla meni ne kaikki saakelin oven avausjutut. Mikä se on?
Mitä helvetistä sinä tulit? Joo. Ihan fine maa vielä. The spell Kasushumt Biti induces visions of things to come and the area around you. It can give you the edge you need in dangerous situations, but remember that some sights, when seen, cannot be unseen. Aha. Learned spell. Good. No picks left. Mä tykkäsin siitä, että tätä voisi spämmätä niin, että toi näyttää vaan paskalta tuossa ruudulla. I always enjoy the sight of poop. Noi vittu! Ai saatana! Nyt et tee tota. Ancient 9mm pistol with two usable bullets in the clip. Ancient? Määritä muinainen 9mm. Niin no varmaan se on muinainen 9mm, mitä helvettiä. The people waiting for me outside seem determined not to ask questions. Upon my assurance that the problem is resolved, they pay without quibble. I wonder if this will be the last time I visit this town. Vittu toivottavasti, tää oli jo toinen kerta, kun mä kävin korjaamassa näiden kusipäiden ongelmia. Okei. Okay. Toi pentagram necklace voisi olla ihan hyvä juttu. Meillä on nyt niinku ristiä pentagrammi kaulalla. Onkohan tämä hyvä asia? No ainakin sanitylos tippuu vissiin vähän enemmän nyt tämän avulla. Return to car. Voisin hiilata itteni. Melkein täydet. Siis mä käyn vielä sen verran tuo kylässä. Että mä 15 ostan medkitin täyteen ja voin jatkaa taas turvallisesti matkaani. New challenge available. What? Okei. Okay. Set the destination. Dinbus Blessingis ollaan käyty. Mennään Sumptoni. I come heart stopping and close to running over a person sprawled out in the middle of the street. They are clearly alive, judging by the way they shake and chipper violently. There's either a fresh possession by the shadow or someone in the throes of a comparatively ordinary illness. Try to help. I rush over and do what I can, restraining him from hurting himself and making calm reassurances until the seizure passes. So I had thought, the stranger is quite human. I offer him a ride to a hospital, but he shakes me off, wobblingly leaving the scene. He seems embarrassed by his moment of vulnerability. I shrug. I do not have time to worry about every single person I meet. Okay. Olemme tehneet vain hyvän asian. I have some intel that urgently needs to get to Blessing within 8 hours. There's some extra cash in it for you if you're willing. I think something really wrong with Gorbury. You're the guy who deals with this sort of thing, right? Siis hetkinen. Mulla tuli nyt ihan liikaa asioita yhtäkkiä. Okei, Blessing! Gorbury on toi ihan vitu kaukana. Mennään nyt käymään Blessingissä yhtäkkiä. Hoitaan tää delivery pois alta. Mä en vittu ehdi sinne saakelin stone-hengeen ennen kuin tää koko paska loppuu. Okei. Päästiin viemään bageesi paikalle. The message is received by a flustered man dressed not dissimilarly to myself. He is agitated enough that I am forced to awkwardly remind him of the agreed payment before he can run off. Whereupon he throws a handful of notes at me and disappears into the shadows. Saitin 13 punta. Punta. Ei! Sahtana. Mulla menee aina noin nappulat sekaisin. Sitten mennään Shadowgatein kautta Gorburyyn. Ehkä nyt mennään sinne, minkä mä olin alun perinkin menossa ennen kuin tämä matka tyssäsi yllättäen. Oh god. Ei tilakaan tekstaamasta! I don't expect a reply.
Kiitos saniteetista. A foreboding orange cloud in the horizon soon turns into a raging inferno, engulfing a two-story house in the middle of open country. On instinct, I stop to see a young man in pajamas screaming that his mother is still inside. The man begs for me to help him brave the flames. The house is already engulfed, and there is strong possibility that we are already too late. I shall help him! Emboldened by my vow to assist, the man runs toward the open door, and after only a moment's pause, shoulders his way inside. I jump in after him, and the smoke almost floors me immediately, with choking cough after cough. Eyes streaming, I make a token of effort to explore, but burnt my hand on a short piece of furniture. In the end, I am forced back out onto the lawn, spluttering and in pain. I wait a short while, but when the man does not emerge, I return, miserable, on the road. Paljonko me menetettiin Hela? Ei paljon. Olemme Sumptonissa. Katsotaan. Sawgaten kautta varmaan pääsis tonne, joo. Mulla ei nyt vielä tarvetta lääkkeille. Mennäkään me kaupungissa. Jatketaan matkaa. Occultism ministeri lähettää mulle viestiä. The shadow has a definite foothold in Blessing and is not. It's going to make its move soon. Blessing? Hubble Church on turvallinen. I am greeted with a startling scene in the middle of the road. A large man clutching a large and vicious kitchen knife stands over a terrified woman, apparently his spouse. He announces that he is convinced that she is possessed by the darkness, something I cannot verify from where I stand. He moves to stab her through the heart. I have only seconds to act, so I will use these seconds to think what I should do. Restrain the husband or inspect the wife. Restrain the husband. I get in a lucky hit and smash his funny bone, giving me a chance to knock his wife out of his hand and kick him into the solar plexus. His wife is thankfully human. She shouts at me for hurting him, but he calls her off, thanking me for bringing him to his senses. He gives me £11 for hospital bills. I am too polite to point out to him that I am unharmed. Siis hetkenä, mitäs vittua tässä on tapahtunut? Mies yritti tappaa vaimonsa, sitten mä tönnän sen miehen vittuun, ja sitten se vaimo on silleen, että ei ole satuta mun miestä, ja sitten se mies on silleen, hei kiitti kun löit mua. Tässä 11 puntaa. Oi jeebus. On kyllä taas villit meiningit Englannissa. Britteisaarilla mukava on olla, kun demonit syö mun pullat. Mitä? Ei mun pullia. What have you done, you demons? Kiitos kun ohjeistatte mua käyttämään huumeita. Helpotti heti mun elämääni. I am brought to the problematic area and told that payment will be made once the problem is dealt with. This is something I have done before, so I will just continue onwards. And kill the large creature, whatever it is. Jesus Christ. It's a weird game. I live a weird life. That is A3. I will continue forwards. Roskis! Mun suosikin asiani. Jee! Kannattaa aina syödä roskat. Muistakaa. Älkää heittäkö roskia, ne menee. Syökää ne. Siitä tulee heti parempi olo. Ui saatana! Ah, oh, kärpäsmies! Pörr.
Mötkis. Nyt pitää vissiin... Healing touch. No, eihän se nyt edes parantanut tota mun verenvuotoa, niin mitä persettä tämä on? Lockpicking always succeeds. Hieno. Sitten kuulis vielä lockpickkejä. Mikä saatana sä oot? Toi ei edes ollu se final boss. Our guide leaned close to the chest and intoned the words Kazushim. Whereupon the lock sprang open with no apparent let in one... Okei. Okay. Ehkä mä löysin joku spellin, jolla mä voin avata ovia. Dungeon complete. Mulla ei ole pitkään aikaa tullut sitä ihmeen jättipäätä, joka vaan syö, mut jos mä odotan liian kauan dunkus. Voin kiitos, se on ahdistava otus. Hei. Hei! Helpo on vihollinen, mutta helvetin rasittava. Tän pitäis hiilata mua. Morjesta vaan Jansa Jatsi Loon. En mä tiedä. Moi vaan, tervetuloa striimiin. Täällä pelataan tosiaan Ben Jatsi Krossovin peliä. Hän viimeisin tän. Toivottavasti ei kuitenkaan viimeistä. En miehen mielipiteisiin välttämättä yhdy, koska hänen mielipiteensä videopeleistä ovat perseestä, mutta tekee se silti helvetin hyviä pelejä. Gained sanity, okei. Okay. Joo, toi violetti jumala tosiaan tuntuu auttavaa mua tässä matkan varrella. Hui saatana! Lopeta! Gained health. Two uses for alcohol. Alkoholi ja parantuminen. Okei. Okay. Kiitos. Punainen jumala, ei oo siis violetti jumala. Panoksia, kyllä kiitos. Ei! Lopeta! Rahea. Mulla on ollut ihan hyvät lootit tässä pelissä kyllä niinku viime aikoina. Roskis. Toiseksi helpoin vihollinen tässä pelissä tappaa toi sakeli pomppiva paskiainen. Mulla on ollut nyt niin epäilyttävän hyvät luu... Ei, saatana! Niin epäilyttävän hyvät luutit tässä viime aikoina, että... Mä niinku pelkään, että mä menetän vielä tämän voiton sillä, että mulla loppuu vaan aika keske. Oh god. Treat bleeding, kyllä kiitos. Hiilaan itteni ja sitten mä täytän mun medkittini. Noin. Reveal medkit, yes. Mun ei täytynyt käyttää edes tota mun... Lievästi tuota... Laitonta... Huumeruiskuoni, mikä mulla on. Jossakin niin näkyvällä paikalla kuin mun autoni aurinkolipassa. Koska siinä sitä kannattaa säilyttää. Kannattaiskohan vetää pieni supply run tässä. No joo. Ostetaan nyt vähän panoksia. Set destination, joo. Nyt mennään vaikka...
tuon Sawgatein kautta sinne Gorburiin. Eihän tää toki niinku jatsiin parhaita pelejä. Tää on ihan ok. Niinku kyllä tää on niinku just semmonen, että niinku viihdyttää sen, mitä viihdyttää, mutta ei tää todellakaan ole niin mind-blowingly good kuin se, sen aikaisempi Mythos. Vaikka tää periaatteessa vissiinkin vähän niinku liittyy samaan universumiin, koska yksi näistä jumalista, mikä tässä pelissä on nimenomaan Kso. Ei niitä kannata ottaa itteensä. Niin, mutta ei niistä tarvi myös olla samaa mieltä. Mä en vaan jaksa lukea niitä jatsin arvosteluita kautta kattoa, koska mä en oo ikinä mitään, millään tavalla samaa mieltä sen henkilön mielipiteestä. Siis kyllähän mä siis ihan täysin voin myöntää, että fanitaa sen pelejä, koska tekeehän se nyt ihan saatanan hyviä videopelejä. Mutta yleensä semmoset ihmiset, jotka itse tekee pelejä, niin niillä on vähän liian high horse siinä, mitä ne niitä arvosteluita sitten tekee. Että niin, en mä jaksa ärsyttää itseäni. Mieluummin vaan dikkaan sen peleistä ja jätän sen mielipiteet omaan arvoonsa. Police sergeant jerks me into full alertness. There's no ignoring it. They want me to stop. Can I allow myself to be delayed at this point? Police car pulled in behind me and a single officer got out. Watch him in the rearview mirror as he sauntered into the driver's side window. Then stared innocently into the middle distance as he leaned down and requested to see my license. I turned away to search my dashboard. I heard a menacing click by my ear and a fluttering of ungodly flesh. I had been tricked. The officer was one of them. I spun in my seat and managed to push the gun away from my head just as it fired, slammed my foot down and escaped. But as that adrenaline wore off, I felt a sickly pain in my gut. I have a bullet wound. I will require urgent treatment. Oh, Jesus Christ, I am bleeding out. Voi vitun Oldborough! Nyt saatana! Mä oon niinku kaks kertaa käynyt pelastaessa saakelin kylän. Ja viime kerralla kun mä lähdin tää sanoin, että toivottavasti mun ei tarvitse palata tänne enää. Ja mä olin vaan silleen, että hei lol, ei sun nyt varmaan oikeesti tarvitse sinne enää palata. Arvakkaa vaan. Kiitos henkilö, jota en tunne. Anna minulle rahaa. Ei vitun Oldborough! No, mä teen näitä ihan vaan sillä, että Toi. Mä eläin siinä toivossa, että mä saisin uusia vihjeitä siihen, että mitä mun pitäisi tehdä. Jos noi vanhat jumalat täällä riehuvat, niin minä jumalauta tulen ja näytän niille, mistä vanhat pyssyt on tehty. Kärpäs mies, ei ollutkaan. Pomppi vasta. Oli siellä kärpänenkin. Kes tämä on? Improves fire rate. En mä semmosen tarvi. I'm fine without it. No peaks left, niin. Ei possuja jäljellä. Mikäs sinä olet? Biti. Jos mä luen tän runen. Okei. Okay. Joo, hieno. Se on yhäkin se hyvä jumalan, koska sekin oli violetti. Kaikki violetit runet siis auttaa mua toisin sanoen. Pysähdy senkin paska. En edes viitti ampua noita, kun ne on niin pyllystä. Nuotukset. Pyllyotuksia. Bad people. Koko ajan vaan löytyy panoksia. Herra jästäs. Kunnon räiskintäpeli tästä tulos. Oho, ups. Mitäs hattu vattua nyt? Mikäs vittu sinä olet? There's a corpse here! The feet are raw with blisters. They must have been fleeing from something. No apparent concern for the pain. Saaks sulta mitään? Ei. Ui vittu! Kärpäs mies. Säällittävää. Jee, helaa.
löysin sen saatanallisen rituaalin, mikä täällä oli meneillään. Oi vittu, mikä se oli? Kärpäne. Lopetatko? No, mene nyt vittuun, kun mä en näe niitä runeja tässä. Mä en ihan oikeesti... Siis mä en näe niitä, ne on tuo liian... Liikaa tuon saakelin paskan keskellä. Käytän nyt... Healing Touch yhtäkkiä. Lopettakaa nyt, perkele! Okei, mä näen, että tossa on tuo. Mä näen vaan kaksi runeja. Okei, ehkä se tosiaan on nuo. Oh god! No niin, nyt mä ehdin lukea. Jesus Christ, tässä tapahtuu asioita. Kävin hakemassa tänään Castlevania New Generationin Mega Drivelle. Voi pojat, mikä peli, kun ekaa kertaa elämässäni pääsen pelaamaan tätä. Hetkinen, onks Mega Drivelle muita kuin se yksi Castlevania? Vai kuvitteleks mä vaan? Onks... Mä en tiedä Segalle mitään muuta kuin Bloodlinesin. Mikä tää New Generation on? Vai onko se vaan sama peli, mutta eri nimellä? Okei, okay, lockpikki. Mikäs tämä on? Have toxic damage. Okei. Okay. Täytyy nyt taas käyttää tätä. Healing spelliä. Menee kyllä sanityö aika tehokkaasti, mutta... Joskus vaan täytyy tehdä näitä asioita. Huomasin, että tää muuten oli tää yks mesta, missä mä en käynyt. Uh-oh. What is happening? Stop happening. Please. All in the wrist! Mä sain jonkinnäköisen uuden... achievementin. Hieno. Panoksia. Kelpaa mulle. Lähetään helvettiin täältä ennen kuin tää ei alkaa vetää ihan hulluja halluja. Ah, body armor, herra jästäs. Has physical damage. Käy. Lähetä vaan helvettiin täältä. Oh, thank god. Yes! Ei ole kuin yksi ja Bloodlines on sama peli, mutta Amerikan julkaisi. Okei, okay, mä ajattelin, vittu kun ne julkaisee noin saakeli Castlevania. Siis Castlevania on yksi pahimpia pelejä, mikä... on siinä mielessä, että ne on julkaissut niitä vaikka kuinka monella eri nimellä. Kun siis pelkästään Castlevania, ihan vaan Castlevania, nimisiä pelejä on varmaan joku fucking 5. Lopettakaa! Come on! Ei se lisänimi nyt pahitteeksi olisi. Niin kuin Circle of the Moon, joka on julkaissut täällä vaan nimellä Castlevania. Mutta joo, saimme raheja. Nyt vois oikeesti käydä vähän ottamassa healingia, kiitos. Sitten vois hiilata itteensä. Ei varmaan edes riitä. Close enough. Medkit refilled. Olisiko tässä ollut joku semmonen juttu, että...
temporarily restore sanity. Ei. Kyllä 30 sanity on vielä ihan ok. Nyt me aletaan vaan näkemään näitä hallusinaatioita, mutta sen pitäisi olla vielä toistaiseksi ihan fine. Kunhan tää Old Borough nyt vaan lakkaisi saamasta noita saakeli hirviä hyökkäyksiä sinne. Mennään käymään vaikka Almsworthissa välissä, koska siellä ei ole käyty vielä. Konami, please! Nimenomaan. Ja vähän niinku nyt tää uusi Castlevania-animaatio, mikä tuli, kun se ilmeisesti perustuu Castlevania 3:een, mutta sen nimi on vaan Castlevania! Konami, please, lopettakaa. I was drawn by the sight of illuminated windows and discovered a petrol station, isolated from surrounding buildings. Through the glass in the front door, I can see signs of life, but there may be supplies inside. Experimentally, I tried the doorknob. It isn't locked. I find myself hesitating before I go any further. Continue inside. The moment I took a single step inside, I heard the fluttering of obscene limbs. Something thumped wetly to the floor by my side. Instinctively, I leapt back and was pursued into the street by an outpouring of mangled flesh and malevolent beings. I have found a very old 9mm bullet. Yes, right. With the monsters dead, I turn my attention to the building and find a small cash box under the counter. Containing 17 pounds! I'm fucking rich! Wary of what else could be lurking around here, I opt not to search the rest of the building. Instead, return to my car. Okei, olemme almun tarpeessa. Okei. Meillä olisi taas varaa täyttää medkitti. Se on hyvä. Enter town. Oh! Täällä tapahtuu jotain. The people of the town have been welcoming, perhaps too much so. The smile, but... Hetkinen muuten. Olemme kokeneet tämän aikaisemminkin. Tämä tarkoittaa, että voimme investigoida lisää. The first people to exhibit strange behavior I have discovered were dock workers. The first known case is estimated to be a man who worked at one of the warehouses on the industrial riverfront. It did not take long to establish that something is wrong here. Workers go in that do not come out, and the nearby river is thick with the well-gnawed corpses of fish. Something is living there that should not be. Kill myself. I mean, investigate further. Find and exterminate lost creature bewitching this town. Oh yeah. Oh yeah. Osa täytyy aika alkaa oikeesti ottaa humehia. I'm invisible! Nää hallusinaatiot on kyllä ihan 5/5. No niin, olen täällä taas. No pigs left, niinpä niin. Senkin saatana. Okei, panoksia. Vittu, rahaa tulee niinku roskaa kirjaimellisesti, kun löydään sitä roskiksista sun muualta. Jaha, hello. A body lies at my feet. They appear to have died in absolute terror. The mouth is open so wide that the jaw appears to have been dislocated. But no money whatsoever. Laatikko. Lisää panoksia vaan, mutta ei tuntuisi toistaiseksi olevan mitään hyödyllistä. Hei! Kyllä kiitos. Tällä shum-runella me saamme sanityö vähän takaisin. Ah, thank god. Helpottaa. Lisää näitä. What now? What now? Ette tule. Mikä helvetti sä oot? Au. Saakeli pökälen mörkö. Most of the engraving was too weathered to read, but the small banishment mantra... What?
Second symbol was almost certainly the syllable Agn. Ooh! Return to the car. Okay, mä en voi edes avata näitä. Mutta meillä on, siis niin paljon kuin mä oon tätä seikkailua tehnytkin tässä näin, niin mulla on hädituskin aloitettunakaan tuota. Ai saatana! Banishment rituaalia. Että. Au. No, panoksia kyllä tulee. Onpa tää peli nyt yhtäkkiä hirveen suopea näiden panosten kanssa. Mulla tulee tästä vaan, että murhia ja itsemurhia sen jälkeen, kun ihmiset muistaa, mitä ne on tehnyt. Levaa mieleen tämän uusin Resident Evil-elokuva. Ei live action, vaan se animoitu, missä tuo ihmiset muuttui zombeiksi. Mutta ensimmäistä kertaa sarjan historiassa ne pystyttiin parantamaan takaisin ihmisiksi. Niin kuinka paljon sua vituttaa, että sä oot tyyliin syönyt sun koko perheesi? Tai jotain muuta vastaavaa. Ai saatana, älä nyt itteäs tapa! Kepsanit! Jeesus sentään jätkä. Rauhoitu. Tuo Sawgateissa selkeästi tapahtui jotenkin, kun sinne on markkeri ilmestynyt. Mennään tsekkaamaan, mikä on tilanne täällä. No, mitä nyt? Okei. Okay. Mä oon saanut kyllä ihan luuttia ja vihjeitä ihan tarpeeksi vähän niinku molemmista. Siilaa sitten se vähän. Aa, perhana. Mun piti käydä ostaa sitä helaa, mutta se on nyt vähän jäänyt taas vaiheeseen sekin projekti. Okei, okay, Enter Town. At first, I was ready to declare this town to be unblemished, but troubling signs have begun to emerge. Everywhere I investigate, I attract desperate looks from people as if trying to urgently convey something to me without the people around them suspecting. A number of anonymous notes have been passed to me by various means, some demanding I leave, some revealing details that sicken my soul. There's an evil here, I know it. One so loathsome that it will freeze even the busiest tongues. Investigate further. With an assurance of absolute secrecy, I was able to persuade a rather distraught woman to divulge that her child has gone missing. The other townsfolk insist she is mad. Their words are less important than the frequent worried glances they make to an ominous-looking office building that looms above the houses, allegedly one of the town's major employers. My new avenue of investigation seems obvious. Yes. Locate missing persons. Most likely only what remains of them, because people die very fast in this game. Pärisee. Noi saatan, mikä sä oot! Ääniä. The animosity is rooted in the suffering reportedly endured by a worshipper of Thoth while captured by the cult of Gnix. Gnix worshippers in sell the story the other way around. Joo, niin kuin mä päättelin jo aikaisemmin, niin Gnix on toi Shem. Mikä helvetin tuo oli? Joku ihme kakka mörkö. Älkää kakka mörköltä, please. No poop monsters, please. That is my only hope, please. Eläkee huutakko. Kamali ääni. The walls of the cave were absolutely covered in the rune commonly pronounced as Shem, each one daubed in it a chalky purple paint by what I sincerely hope were human fingers. Joo, siis nyt tää antaa mulle vaan vihjeitä siitä, mitä mä tiedän jo! Ei! Oksentava otus! Lopeta! Skateboard pads. Mikäs hyöty näistä? Prevents broken limbs.
Voi pojat. Toivottavasti nyt ei ihan heti tarvitse siitä huolehtia. Ehkä sitten kun asiat eskaloituu, niin pistän noi kniipädit, että eikä hassusti. Avainrengas. Ai saatana! Sain kakkaa päähäni, mutta kaikki on ihan fine. Strange. Looks like a page torn from a diary. No time to read it now, but I'll hang on to it. Diary page 7. Nice. Got milk? I have milk. Yes. Mikäs sä oot? Paharune. Satuttaakohan toi mun? En mä uskalla chantata sitä. Mä tiedän, että se on se pahiksen. Pahiksen rune. In the language of the ancients, the name of Gnix is often identified with a symbol resembling a flat square backward C. Voi vittu, lakkaa nyt kertomasta mulle näitä asioita! Se vaan suoraan kertoo mulle, että joo, se on se rune, minkä sä tiesit, se ei ole oleva. I have found what remains of the person I was sent to find. There's nothing I can do to help them except get out of here and break the bad news. Yes. Voiko sulta looteta mitään? Get away, oh fuck. Oh no, oh no no, no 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 no. This is bad, this is bad, this is very very bad. Yep, there they are. Nope, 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 nope. Yes. Whew. The news of the death did not, it seems, come entirely unexpected to the poor soul waiting for my return, but they seem to appreciate my efforts. As I made my excuses, they pressed the wallet into my hands, explaining that it had been left behind a previous visiting occult investigator. He's probably fucking dead. The symbol Shim had many uses in the language of the ancients, most notably as the symbol of a notorious dispel purported to be powerful enough to banish a god. Updated ritual. Orly. Okay. Ei, mulla on sitten niinkun, meillä on Agen ja Shim, ja sitten se on joku biti EU tai kes, jolla se alkaa ja loppuu. Jos yhden vielä saisin, niin olisin ihan onnellinen. Supplies depleted. No vittu saatana. Mennäis käymään kaupungissa. Onks teillä... Perkele. Ei tietenkään. Set destination. Mitä Almsworthilla on tapahtunut? Jesus. Mennään nyt tonne Korpuryyn. Sinne mut summonattiin jo kauan aikaa sitten. There's fighting on the streets of Finnsmouth. They could use some hands-on assistance. Finnsmouth. It's on Finnsmouth. Jos mä menisin Saksamiin, Finnsmouthin, Twin Valley ja Korpuryyn. Waterley Stonehenge. Onks mulla aikaa? Ja 19 tuntia. Okei, okay, uutta tietoa. Tai uusi. Tää oli samanmoinen eventti kuin aikaisemmin, että mä näin joku talo, missä on ikkunoissa valoa, mutta tällä kertaa tapahtui erilainen. I quickly became reluctant to explore the place further when I saw the corpse on the hallway floor. The flesh was a ruin, as if multiple species had been picking it clean for days. Just as I was about to leave, however, I noticed a scrap of paper in the body's hand. Contained directions to Oldborough. Vittu Oldborough. And details on some kind of secret operation. If this information was worth dying for, then it's certainly worth investigating. No en oo kyllä saatana menos takasi. Ei vitun Oldborough, saatana saatana. Riittääks mulla aika tähän kaikkeen?
Finsmouth on menetetty tapaus. Mennään nyt tänne. Ei mulla hirveesti enää vaihtoehtoja. Mun täytyy tehdä valinta. Ah, out of curiosity, I stop when I see a man in a tailored business suit in the road, standing exasperated. Beside an extremely expensive car, he tells me that he has locked something important inside the car and asks for my assistance. His awareness of the shadow and its effects seem to be somewhat limited, if he isn't simply blocking it out. The specialized tools in the locksmith kit make short work of the lock, and the man is reunited with his briefcase. He seems impressed at the speed with which I did the job. He pays me 26 pounds. Then, in a hushed voice, he offers me a little something extra. A syringe filled with some recreational narcotic. I suspect he's trying to get it off his hands for legal reasons. Humehia, kiitos. Sumton. Ehkä sieltä, mistä mä tulin just äsken, niinkö? Joo. Oh boy, enter town. Katsotaan mitä tapahtuu. Mikä tekee tää Oldborough on ihan jatkuvasti vaan niinkun kaiken paskan kohteena? Vitun Oldborough. Paskamesta, älkää ikinä menkö. Oh, muffler. Reduces random events while driving. Se kuulostaa ihan hyvältä. Täytyy ekuipata, kun lähden seuraavan kerran liikenteeseen. Ui saatana. Valoefektei. Keyring. Don't mind if I do. Varokaa epilepsia. Jopa mun teki hieman pahaa tuo äskönen. Kauhea värinnä täältä. Rahaa ainakin löytyy. Siitä ei oo kyllä puutetta. Oh fuck! Ei! Yhtäkkiä mun kontrollit meni väärinpäin. Mikäs sun ongelma on? Okei, kuinka kauan nää mun kontrollit on sekasi? Aha, joo. Ei enää. Interestingly, the name Kthoth, as well as the associated symbol, is only ever inscribed in red pigment. To do otherwise is considered ultimate blasphemy. Yes. Yes, I see. Mitäs tää lukitushuoneensa? Parasta oli jotain mielenkiintoista vihollinen. Ei ollutkaan vaan hallusinaatio. Many cultures have quaint associations with colors. To the ancient Polynesians, red was regarded as the color of love. It was supposed to be the color you see at the very moment of orgasm. Okei. Okay. Okei. Okay. Onks tää mitään muuta? Ah, oh, panoksia, ihanaa. Okei, okay, alaspäin. Hetkinen. Avasin mä toi. Ai saatana! Puolinäkymätön mursu. Okei, okay, lockpikki, hieno. Okei, okay, niiden pesää ei oo vielä löytynyt. En välttämättä halua löytääkään nyt ihan heti! Saatana hallusinaatiot. Lopeta olemassaolosi. Panoksia, kiitos. The resort was closed down after complaints from visitors that the world-famous anti-anxiety treatment consisting chiefly chanting the words EOPT was causing headaches and strange nightmares.
Mitä? Mitä helvettiä tässä äsken luki? Mikä toi EUBT oli? Strange Calm. Kokeillaan. Jaa. Liikaa sanityö on poistunut kehostani. Tää on kyllä kans niinku kunnon Amerikan, anteeksi, brittien dyykkari, kun tää tietää heti, kun tää näkee jonkun saakelin vanhan helyn, että tämä on se 6 punnan arvoinen. Minun ei tarvitse edes kutsua minun muinaisten artefaktien tuntijani paikalle. Tämä teidän muinainen jumalanne ei ole aito. Tämä on selkeästi feikki. Okei, tää oli aika vitun paska paikka. Saatin ainakin ihan helvetisti massia. Visit hospital, kiitos. Refill. Ei! Maxed out. Oh. Well, fuck you. Ei! Lopeta nyt toi itsemurhan tahtomisesi. Hullua rämpytystä. Return to car before something terrible happens. Jesus Christ. Ah, mulla on jo kaksi tämmöstä. Piikitetään vähän. Yes. Ah. Aivan, mä olin unohtanut kokonaan, että tääkin oli juttu. Ja tässä tosiaan näkyy toi Kutso-nimi, joka on niistä Jatsin aikaisemmista peleistä tunnettu. God 1, pistetään nyt Kthoth, Gnix ja... Okei, mitään muuta meillä ei vissiinkään ole. Katsotaan nää läpi yhtäkkiä. Enemy of the God identified by the Shim. Gnix on Purple ja Shum. Agenda. Aspect. Okay. The god identified by the Agen rune is not the invading god, okay? Perhana. Okay, kuka sitten onkaan Agen runen? Niin, se on Not Invader. Color orange is associated with the concept of pain. Gnix is associated with the color purple. Joo. Se voi pistää pois. Enemy of the god of pain. Kthoth appears to be the enemy of Gnix. Elikkä Kthoth on sitten God of Pain. Kthoth is the enemy. The God identified by the Shim rune. Elikkä se on joo, Gnixin vihollinen. The rune Gnix is associated with the color purple, identified by the Shim rune. Kthoth is associated with the color red. Mikä se orange sitten oli? Hetkinen. Mihinkä se oranssi väri juttu on kadonnut? Hetkinen. Orange is associated with the concept of pain.
enemy of the god of pain. Enemy of Gnix. Eli eikö se tarkoittaisi, että Kthoth on sitten god of pain. Mutta kun... Hetkinen, joku tässä nyt ei tähän täsmää. Kthoth on siis Agn. Saat sitten vissiin Lust ja sitten... I am so confused! Elikkä... Sä et kuitenkaan ole invader. Mitäs vittua nyt? Joo, toi on hiffattu. Kthoth is associated with the color red. The color red is associated with the concept of lust. Kthoth is identified by the Agn rune. Agn red lust. Ja sitten tässä sanottiin, että red ei ole invader. Menee hankalaksi. Joo, Agn rune is not the invading god, okei? Okay? Eli Kthoth ei ole hyökkäävä jumala. Gnix on violetti, se on hyffattu. Eli siis Gnix on vihollinen kahden jumalan kanssa. Toi Pain oli myös oranssi. Morjestava peiposka, tervetuloa katsoa, kun mulla on oman elämän Excel-taulukko meneillään taas vaihteeksi. Kysyks sä multa vai Jansalta? Mä en ole enää varma elämästä tai mistä. Kthoth is the identified with the Agn rune. Yo, color red is associated with the concept of lust. Kthoth is color red. Siis toi Circle of the Moon, mikä mulla on, niin oli, tai mistä mä puhuin aikaisemmin, niin se maksoi 15 euroa loosena. Kylläkin. Kthoth is the enemy of the god identified by the Shem rune. Jee. Yeah. Joo, elikkä... Onks Gnix sitten se invader? Olen niin hämmentynyt nyt juuri. Orange, concept of pain. Ehkä meillä on nyt niinku joku mystinen oranssijumala vielä tässä. Mä luulen, että Kthoth oli se oranssijumala, mutta... Kthothin kaikki me ollaan nyt saatu jo selville. Elikkä... Elikkä... Mysteerit ovat jälleen kerran liikkeellä. Banishment-rituaalistakaan meillä ei nyt hirveästi ole. Mitäköhän tää Strange Calm tekee? Oi saatana. What happened? Strange Calm. Okei. Okay. No, rahaa ainakin on vaikka kuinka paljon tämän pelin määrillä. Sata 29! Wow!
Se on ollut hieman arvokas peli. Kai edes oli Sipi. Joo, Sipinen, okei. Okay. Good, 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 good. No, mulla ei tässä nyt hirveästi vaihtoehtoja. Pakko mennä Sumptoniin ja toivoa, että asiat toimivat paremmin mun puolestani. En mä tiedä siitä Finnsmaltista mitään. Tässä tapahtui ikäviä asioita vähän puoli ja toisin. Okei, nyt ollaan Sumptonissa. Australiasta toisin sanoen ei saanut ilman tulleja. Mäkin luulin, että kun tuli toi EU, Euroopan ja Japanin ja vapaakauppasopimus, mistä puhuttiin, ei se sitten vissiin ollut vastunut voimaa, että en minä tiedä, en mä seuraa politiikkaa niin paljon ja moni paljon kiinnosta, mutta tilasin kuitenkin Japanista ja joudun silti maksaan tulleja. Vapaakauppa, my ass! Yes. I am brought to the problematic area and told that the payment will be made once the problem is dealt with. I don't know if the locals... fuck you. Mä vähän toivoin, että mä olisin saanut enemmän sanityö, kun mä käytän tuota, mutta vastaus oli ei. Ehkä mun pitäis vain alkaa ostaa huumeita. Muistakaa, huumeet ovat aina ratkaisu! Saakeli, mä yritän edes hyppiä sinun mun ympärilleni. Käy hassusti vielä. Avaimet, nice. Mä ihan mielenkiintoista katsoa, mitä tapahtuu. Gained sanity. Aa, saatana. Olispa tuo nyt pitänyt arvata. Ai ai ai. Kalapuikko ja perunamuus ja itse tehty remulade. Nyt kuulostaa siltä, että siellä on helvetin hyvät setit meneillään. Aa, kärpäne! Stay away from me! You fool! Okei. Okay. Nyt on agent. Miksi tää on oranssilla? I am ever so confused. Kansipaperissa on vähän miskat virhettä, mutta muuten kaikki on kunnossa ja hyvältä näyttää muuten. Okei. Okay. Nice! Nice! Not nice! What the fuck is that thing? Stop existing, you fucking creature. Do not think thyself invincible with the power to heal all wounds instantly. While the ancients will heal the thy physical form, they will forever have a claim upon thy mind. May not be worth the price. Rejuvenation. Okay, return to car. En ihan vielä. Päällystetty manuska. Niin, onko se ihan itse päällystetty? Mikä se tapahtuu, jos mä käytän tätä? Okei. Okay. Mysterious things happened. Entinen omistaja tehnyt kontakti muilla. Nostaako vai laskeeko se arvoa, jos tolleen on tehty? Koska eihän se sitten enää ole original, kun siihen on vedetty jotain paskaa päälle. No vaikka se nyt suojaisikin sitä. Niin mä kasaittin, että se ei sitten enää ole original kunnossa. Niin sanotusti. Niin no, pitäähän se hyvässä kunnossa sitten sen puoleen. Panoksia. No, täältä tuli ihan hyvät lootit tältä paikassa, mutta jälleen kerran mulla on vain 10 tuntia aikaa hävittää nää ilkeät jumalat tästä maailmasta. Hetkinen, hiiri. Miksi olet sammunut?
Pieni hetki. Jotain on nyt tapahtunut mun hiirelläni. Ja sen patterit saatana loppuun. Helvetti. Stop! Stop it, mouse! Välillä voi tulla vastaan noita, jos kansipaperi on vähän lyhyempi kuin normaalisti, mutta noitakin virheitä voi tulla. Mua ei haittaa. Joo, siis niin kauan kuin se vaan on. Kunhan se on. As been sold many years ago, niin siinä pitäisi olla mitään ongelmaa silleen. Oli ihan kiva, kun mä tosiaan löysin itse ton mercenariesin, mitä mä siitä maksoin, joku 8 €. Se oli kans ihan mintti ja tuo. Kaikki mukana, ohjekirjaa myöden. Käydäänpäs nyt jotenkin Shirelassa, ostaa vähän humeita, koska humet tekevät hyvää minulle. Juu, en mä sitä epäilekään, että se olisi mitenkään aito, mutta siis sanoin vaan, että niin kauan kuin se vaan on sellainen, kun se on ollut aikanaan ostettaessa, niin ei sillä pitäisi olla mitään väliä, että jos niissä on semmosia pieniä, koska sehän on kuitenkin siinä tapauksessa originaali. Keräilyarvon puolesta tässä nyt vaan yritin söpöttää jotakin sekavaa. Koska kunhan keräilyarvo pysyy kohdallaan, niin kaiken pitäisi olla ihan fine. Return to car. Nyt mulla pitäisi olla humeitakin taas. Niin ihanasti. Niin joo, voisin ekuipata tää saakeli mufflerin näille ajomatkoille. Ettei tulisi noita ihmeen paskoja tuossa matkan varrella. Joskushan tosiaan tommoset pienet... Just kun mä la... Niin no ei, tää on mikään ajamiseen liittyvä random eventti, vaan tää on puhelin. Lost Sanity. Joku lähettää sulle vihaisen tekstiviesti, niin saa sille elämäni on hirveetä. Joo, tosiaan joskushan tollaset pienet kauneusvirheet niin sanotusti, jos ne on juuri sellaisia kuin ne on alun perin ollutkin, niin nostaa vaan arvoa jostain syystä. Tollaset pienet erikoisuudet. I am flagged down by an unmissed fat woman beside an upturned wrecked SUV. She screams incoherently until I crash down and notice that a small child is trapped into the back seat. And judging by the smell, fuel is leaking. The mother is clearly too large to crawl through the vehicle to her son, but I am not. However, the space I need to crawl through is absolutely strewn with broken glass and razor-sharp exposed components. Onnex mulla on skatepadit. I hit upon the idea of wearing my skateboard pads. Thusly armed, I am able to quickly crawl through the car, with shorts crunching harmlessly, under my protected knees and elbows. Hetkinen, miten niin? Elbows. Niin no, jos noi skateboard padsit oli tosiaan 4-piecin paketti. En tiedä, kuvassa on vain 2. The child is none the worse for the ordeal, although there's not much to be done for the car. My award is 30 pounds, Jesus. A rare sight of pure joy, this omnipresent shadow. You know. Sain sanityö 2. 2 fucking sanityö takaisin. No ei helvetti, aikaakin kuluu. Adam's Family Values Sipin ja Megadrivelle tuli tänään myös postilaatikossa. Onko se arvokaskin peli? Mä en varmaan ikinä kuullutkaan tommosesta Adam's Family-pelistä. Mennään käymään täällä. Täällä oli kai sitä shittia tapahtumassa. While completely free of humans, this town is far from quiet. Some terribly organized force has torn open a gaping hole in the fabric between worlds, which has replaced all life in this town with a hideous, creeping essence. Undoubtedly, the work of one of those idiotic cults that think hastening the coming of the shadow will in some way endear them to it. And it's worth noting that this rift is a fraction of the size they will open for the ancient, and is still And it still reduced this place to a ghost town. Olipas vaikea lause taas olevina. Sealing the rift will mean getting close to it. I didn't expect finding its exact location to be much of an issue, considering that every corrupted cloud is pointing directly at it. It was impossible to miss the tallest building in the skyline, an ultra-modern office block. The symbolism of power made it an obvious
focal point. I hope my incantation skills aren't too rusty. Investigate. Investigate. Aaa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 
No ei, saatana! Läpsin sua perseelle senkin katto-otus. Holopointe, hieno, hieno. A local folk tale told to children concerns a Gnix or terror beast comes into the home and eats scared children. One wonders what the child is expected to do to have what is fed. God of fear. Okay. Interesting. Ei sillä, että tästä nyt olisi mulle hirveästi mitään apua vielä, mutta... Saipa hätä. Toi ei hirveästi tule vastaan varsinkaan, kun tuo on ainoastaan Euroopassa julkaisu, Sega-julkaisu amerikkalaisena Genesis. Jos peruttiin, saa Amerikassa ainoastaan Super Nintendo-versiona. Oh. Interesting. Ei! Paskiainen! Siinä leijailee runa jostain syystä. That takes care of the seal. Only thing left to do is close the rift itself. You know. The carving dates back to at least 6000 BC and depicts Yushk defeating and casting out a figure labeled the God of Fear. It appears to have been intended as an insult to a rival faith. Okay, elikkä tää on Yushk, tämä meidän kolmas jumalamme, joka tässä Super Thunder Bladen seikkailussa, olemme juuri päättäneet, että se on hän, joka tässä seikkailussa seikkailee, on mukana. Moi vaan Thunderi, tervetuloa streamin pariin. Täällä striimataan videopelejä, voitko uskoa? Niin, käy joskus. Okei, mikähän tän rune sitten mahtaa olla? Hei, on mennään. Mistään muista runeista puhuttu kuin Agn ja Shem. Shaking my head. Aha! Näin kävi. Et mahtanut asialle mitään. Olet nyt seikkailun päähenkilö. There is a corpse here. Ja tällä äänellä sä puhut. There is a corpse here. Something must have torn their bowels and lower torso apart in a state of animalistic frenzy. Mä olen käyttänyt tuota ääntä tän koko ajan. Adam's Family values Megadrivelle sipin about 80-100. Oh. Sulla on melkoinen kokoelma. Kalliita pelejä. Ii, saatana! Sieltä syntyy jotain. Nuokaks. Jee! Kärpänen saa turpaan. Get wrecked, Mr. Fly. Panoksia. The God of Fear is not the god attempting to invade. I know you're reading this, caller. Your actions will have far further reaching consequences than you could possibly imagine. Elikkä, me ollaan saatu tietää, kuka on invadeava jumala, se on Yushk, mutta me ei tiedetä, mikä sen rune on. Tutulta myyjältä sain 69 euroa, ei paha. Hitto, mun täytyis käydä taas tuon rauhan peliliikko, jos mä tiedän, että postilukut sisältöä, oo, ei paha todellakaan. Mä tiedän, että mä en oo ehtinyt pelaa noitakaan pelejä, mitkä mä viimeksi sieltä ostin, mutta mä haluan striimata ne kaikki jossain vaiheessa. Ne on liian hyviä jätettäväksi striimaamatta. Etenkin Mercenaries vaikutti tosi hyvältä. Silleen niinku sitä peliä alun perin mitenkään tuntematta muuta kuin nimeltä. Dungeon complete! Woohoo!
Run for your life, oi saatana. Ei, mene sinne, mene nyt vittu! Ei! Lopeta! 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 Go! Sinne niin. Voi jebus. Miks mulle tapahtuu näitä asioita? In the language of the ancients, the name and use case identified with a simple resembling a tree with a dot between the branches. Okei, okay, saat Petit. Hieno, Petit. Motherfucker! Found out a thing. I'll try to escape! Oi jebus! Lopettakaa! Ei saa satuttaa! Älä lopeta! Ei kun älä satuta, ei kun mikä tos on? Tos on juttu. No, perse. Not useful at all. Mulla on sanity muutenkin ykköses, niin se on ihan yksi hailee, että... Kuinka mä tota kulutaan sanityöni? Älä örise siellä. Koska mun sanity tosiaan on muutenkin jo nollassa, niin mä voin vaan juosta karkuun. With the rift closed, the endless ringing bass has been replaced by the deathly quiet of a desert ghost town. Still, ghosts are preferable to what resided here when I was first arrived. I hurry back to the car. Yes. I am a god upon man. Hieno. Syö vähän herpsejä tai mitä ikinä tuosta sitten saakin. Ai saakeli, mun olisi pitänyt ottaa toi body armori. Unohdin kokonaan. No. Ei voi mitään. Mennäis käymään Finnsmouthis. Ei! Muistin juuri, että sinne meneminen on huono idea. Se on menetetty jo hulluudelle se kaupunki. No, mä oon käynnistelemässä tästä autoa. Onneksi tässä ei sentään tarvi huolehtia siitä, että kuinka paljon löpöä on tankissa. I almost feel like I am watching this town on a mutic television. Not a scrap of any evidence of actual life. The shops are open, but each one is unattended. I've seen numerous lighted windows, but each one allows only a view of a completely vacant room. Clothing and bedding scattered messily, as if moved aside hastily. The wind is the only sound, and even though that howls quietly, as if afraid of waking something up, somehow I doubt that everyone is waiting to jump out from behind the hedgerows and throw me a surprise party. Investigate further. After some exploration, all signs were pointing to a condemned building just off the main shopping district. Masses of cars were parked around it, as if everyone had suddenly decided to go there. En masse! The front door looks like there was some kind of insane skirmish to get in. My witchmen must have been involved. If I were still a naive man, I might wonder if there will be survivors to rescue. It stands. I can hope only to discern something useful from the remains. Time to investigate, motherfuckers! Mistä vetoa, niin kaikki on kuollut. En tiedä, onko tässä pelissä kertaakaan löytynyt ihmistä, joka on vielä hengissä. Kun näille ihmeen pelastusretkille lähtee. Rumis. I have found the missing townspeople. No sinne kauaa mennyt. Ja niitä on yksi. Olen löytänyt siis vain yhden. Out of how many, I don't know. Panoksia ainakin. Jesus. Kuka sä oot? No, olas nyt chant tähän, läski. Ai! Noinko sä sanoit? Au. Tää tulla nopee. Get wrecked, motherfucker! Okei. Okay. Nyt alkoi iskettääkin vähän. Voi meidän seikkailijamme. Älä itke.
Kaikki on pian ohi. Todennäköisesti siihen, että mä kuolen. I found something. Looks like a page. Torn from a diary. Maybe I'll have time to read it once the mission is over. Diary page. Yes. Oh boy. Jos paskaa sä chenttät. Sitten vaan hakataan se hengiltä. Okei, okay, avaimet löydetty. Miksi tää huone näkyy keltaisena? Ah! In the language of the ancients, the syllable agon is usually given as a name, but has also variously been written to denote the concepts of love, lust, and sex. Okei. Okay. Agon associated with concept of lust. Joo, mä... I've already figured that out. Mulla on tää koko saakeli juttuja valmis. Ainoat vihje, mitä mä enää kaipaisin, olisi siitä, että miten se incantation tehdään. Koska se ei todellakaan ole mulla niinku läheskään valmis vielä. Shem. Shem. Gained sanity. Yes, meillä on 2 sanityä. Oho. Oh no. Ei, se muuttuu näkymättömäksi, sulla ei mene paskallaansa. Lakkaa paskantamasta mun päälleni, please. Would be nice if you didn't poop on me. Kohta täytyy taas vetää uudelleen piikki suoneen, että jaksaa jatkaa. Ah, löydettiin. Löydettiin toinen. Kadonnut lapsi. Missä on Peter Pan? Kaiken tämän hulluuden keskellä. Lopeta! Ei kärpänen saatana. Elämä olisi ihan jebun. Interesting that the Miyushka as well as the symbol is ever inscribed in orange pigment. Yushk orange. Yushk orange. Voisiko sen pikkuhiljaa alkaa antaa mulle vihjeitä siitä incantationista? Tää alkaa olemaan rasittavaa. Gained sanity, hieno. Helaa ei kyllä oo hirveesti, ettei sen puoleen. Toivottavasti sitä selkkää hassusti. Onneksi nyt tulee näitä ihmeen sanityn nostattajia. Oh, se muutti mut vaan hetkeksi näkymättömäksi. Kiitti! Onks tää nurkas mitään? Nope. Ja aika kuluu. Jumaliste, se kuluu loppuun. Liian nopeasti. I found the last person. Lukiks sinne, että think you can run? Ensin. Kiva, kun tää pelikin vittuilee. Saakeli. Ei enempää vihollisia, kiitos. Haluaisin vain hiilata. Ai vittu sun kanssa. Turpaan annan. Rahaa kyllä tulee, mutta kun olis vielä jotakin, millä sais, you know, korjattua itseensä. Ehkä mä käytän ton Eubiti Agn. Täydet helat, herra justus. Herra justus. Mitenkään mennä oikein selitän taas. As I emerge, I found a small packaging lying at the entrance with an accompanying note simply reading, thank you. I looked around, but if anyone was watching, they had no intention of introducing themselves. Yes, saatiin taas yksi. Okei, eikä Agnshömbiti. Agnshömbiti.
gravity. Elikkä EU tai... Siis mun pitäis periaatteessa vetää tää vaan niinku munkilla. Se on joko EU tai kys, ja oma tuurini tuntien, niin mä vedän väärän. Vedetään se sitä. Still recovering. Ah, okei. Okay. Mulla on vielä huomioita suonessa, niin en voi... En voi. I cannot. Mun on 3 tuntia vaan aikaa. Men käymään tuon Finnsmouthis. 3. Ei, en mä todellakaan ehdi. Aika loppuu kesken. Mun on pakko ottaa nyt. Uhraus, 2 tuntia jäljellä. Mun täytyy veikata se ensimmäinen rune, voi vittu! Tää on lähimmästä pelin loppua, mitä mä oon koskaan päässyt. Voittaako Thunderi suurimman pahan, joka maalta on koskaan kohdannut? Sen menee seuraavassa jaksossa, tiditti! Mä vaan lopetan tän tähän. Sori Thunderi. Olet liian syvällä tässä seikkailussa nyt. En voi enää kaivaa sinua ulos. In the center of Stonehenge, the ground has been torn up, and an eerily lit entrance leads into some kind of a tunnel network. I do not know if it's unthinkably ancient or recently built, but either way, the shadow is not even trying to conceal it. This close to the deadline, I must feel assured of victory. This will either be the place where it will finally be vanquished, or a fitting tomb for myself. I must be sure. I have all the runes, and the order they must be cast for a ritual. Or at least, enough information to confidently guess. Enter tunnel. Seikkailu lähenee loppuaan, meillä on tunti aika ennen kuin me kuollaan. Satan? Are you here? Ow! Ow! Mikä selvästi sinä olet? Miksi täältäkin vielä saa rahaa? Lopeta! Mitäs mä hyödyin siitä, että mä saan täältä rahaa? Okei, lockpikki, hieno. Kun ei tää enää voi käyttää rahaa mihinkä, voi vittu. Okei, panoksia. Käy. Hei, se on rune. Ei ollutkaan kuin juuri. I'm going insane! Olis kyllä most epin, jos täältä löytyis jonkinnäkönen... What? Jonkinnäkönen rune. Toivottavasti mun ei nyt vie sitä itse saatanaa vastaan. Tarvit taistella, jos mä kerran banishan se. Tois se kiva, jos täältä tosiaan löytyis vielä nimenomaan se viimeinen rune, millä tää korjataan tää tilanne. The animosity is rooted in the suffering reportedly endured by the worshipper of Nyx, while captured by the cult of Yushk. Yushk worshippers seem to tell the story the other way around. Joo, toi tiedettiin, joo. Elikkä pitäisikö hetkinen... BT... Katsotaas nyt. Shum Agn Biti. Ehkä meillä on jo ne kaikki. Chim Agn Biti. God.
Mun täytyy sitten ihan oikeesti vaan arvata se viimeinen rune. Ei, ei tiedä hyvää tämä. Tää peli on kuitenkin niin pirullinen, että jos mä alan arvaahan, niin se tahallaan laittaa sen vääräksi. Vittu, en minä tarvi sitä rahaa! Ellei tässä sitten on vielä joku juttu, että rahalla voisi voittaa. Mukavaa. Mukava kohtalo. Tää oli ihan turha huone vielä kaikille. Voi kyrpää. Hetkee, miksi siellä näkyy punaista? Why is this room red? Mä en nyt ymmärrä. Miksi tuo huone näkyy punaisena? Mä en myöskään pidä siitä, että mä menetin just mun kaikki sanityt. Mä olen nyt niinku hulluuden kynnyksellä. Noi saatana, mikä toi oli? The patient has become irrationally terrified of the color purple, to the point that absolutely no progress can be made if I am wearing any garment of that color. A change of medication may be in order. Juu. Mä oon kaikki tietoja, millä mä teen enää mitään. Niin vittu, tää on iso mesta. Okei, okay, avaimet. Nätti! Ei saatan, joku näkymätön kusipäivä. Kuoleeks myös mä käytän skillejä beyond my skills. Vittu, en mä nyt halua kuolla viimeiseen mestaan. Missä saatanassa se nyt on, se vitun viimeinen summonointirituaalimesta? Come on, Mr. Summon Satans! Mikä vittu? Okei. Saatana. Mä haluaisin mennä käymään autolla ihan vaan siksi, että mä voin vetää taas yhden piikin suoneen. Hetkeen, missä helvetis mä oon? Ei! All I want is some drugs. All I want is some drugs. Please stop existing. Give me some health. Päättäis on sitten vielä silleen, että jos poistu tästä paikasta, niin peli on hävitty. Ei, ei, ei. Huh?
Ah, oh, thank fuck. Mä oon näköjään unohtanut tonkin vaihtaa. Voi perseä sulle. Hetkinen, 2 hours left. Miten niin? Palasin kostamaan, kyllä. Vähän humeita, kun käyn vetämässä välillä, niin sitten helpottaa. Nyt mä voin meinaan tehdä tämän. Full heal, motherfuckers! Ainut vaan, että mulla ei ole panoksia enää yhtään. Welp. That can't be helped. Toisaalta, mulla ei ole sanityökään menetettäväksi, niin mä voin vain juosta viholliselta karkuun. Huumerituoli, vanha kunnon. Good old drug ritual. Rahaa. Okei, avaimet löydetty. Onneksi nää kärpäiset on niin perseistä, että ne nyt vaikka hakkaa hengillä. Fucking butterflies. Noista kluuseista ei oo mitään hyötyä. Hienosti pyöri, joo. Mä tykkään myös sitä äänestä. Ai saatana, mikä helvetti sä oot? Circle of death, motherfucker! I feel powerful, motherfuckers! Yes! Niin tosiaan, sitä oli sanoa, että mä tykkään myös sitä äänestä, minkä se päästi. Koska mulla ei ole sanityö jäljellä ollenkaan, ja mä olen huumeiden vaikutuksen alasena, niin mä voin vaan vetää tää näitä hulluja spellejä jatkuvasti. Thunderia ei pysäytä tänään mikään! Ei edes tuo hyppivä paska. I got some bullets, motherfuckers! Stab-proof vest. Heh. Olen aina halunnut stab-proof vestin. Toisaalta... Saakeli tää on persestä tää... Inventory-systeemi tässä pelissä. Prevent severe wounding. Mä saan hummeiden vaikutuksen alainen. Kyllä. Ja etenkin silloin kannattaa riehua mystisten riimujen ja pistoolien kanssa. Erityisesti huumeiden vaikutuksen alaisena. Se on niinku, se on se mitä me olemme oppineet tästä pelistä. Do drugs, kill people. Winning combination. Right there. Just kun mä sanon, että ei mulle mitään voi tapahtua, niin you are bleeding! Kiitos karma. Agen red. No, perässä mä tiesin sitä jo. Oho, ups. I'm so drugged out, man. I keep shooting. Even if I know I shouldn't. Yep. He be dead, this man. Heebie jeebies, motherfuckers! Tule tänne näin, mä plätkin sut hengiltä. Gregory Horror Show PS2:lle. Aiotko striimata? Katsoisin. Mä en tiedä mikä se on, mutta se kuulostaa hauskalta. There's a corpse here! The poor wretch's limbs have been broken and twisted into hideous angles! Must have been a painful ending! Hienoa. Niin käy varmaan mullekin tässä. Silent scream of agony is my favorite kind of scream. Screams and scream agony. Di-di-di-di-di, we're all gonna die. Tykkää siitä, että epilepsy warning has been issued. Noniin. Yritäpäs nyt riimuilla mulle. Turpaan tulee riimuille lujempaa. Setseri striimas aikanaan. Muistan etäisesti, mutta itse pelistä en muista yhtään mitään. Gent lockpick. Yeah.
Sehän nyt on mystisen suuri tämä Stonehengen alhainen. Meistä, hear me, O Kothoth, touch the heart of the one I love. Burn away his senses with your fire gaze and send him to me as a wild beast to tear my flesh apart so that I may lie nestled between your legs in death. Thoth is the god of lust. Tiesin. Agon, red, lust. Jep. Kaikki nämä tietoja, joita tiedän jo. Ah! Mikäs sinä olet? Lopeta. 57 minuuttia eljellä. Älä viitti. Älä oot tommonen. Hei! Löydettiinkö me viimeinkin? The descent has been unlocked! Mikä sun ongelma? No. Saatana tappoi sut. Hyvin ikävää. This is it! This is where the ancient will appear to lay our world to ruin. All I have to do is incant the correct banishment ritual with the invading god's rune, and the madness ends. Okei! Okay. Ihmiset! Mä laitan tän teidän käsiin. Te saatte päättää, loppuuko maailma tänään vai ei. Onko tämä yksi riimu, mikä meiltä puuttuu, onko se EU vai KZ? Mä itse yritän katsoa noita spellejä tossa noin ja miettiä, että mikä mahdollisesti banishais. Mikä helvetti se nyt edes oli, God of Pain. Vai oliko edes God of Pain? God of War. Joo, God of Pain on invaderi. Valitsen EU:n. Vain heidän rahansa voivat olla. Jansa, sinä valitset väärin. Beti on jo käytetty. Tässä meidän EU ja Kotset on ainoat runet, mitkä mä voin käyttää tähän vielä. Tai en mä tiedä, siis voit se olla jopa oikeassakin. Siis se olisi... Mä kuolisin, jos se olisit oikeassa. Mä en ole varma, että voiko tässä käyttää kahdesti, mutta mä haluan vahvasti uskoa, että se ei voi käyttää kahdesti samoja. Beti tosiaan on tossa banishment-rituaalissa jo. Voi olla, että voi käyttää kahdesti. Mä en ihan oikeasti tiedä. Mä vaan haluan uskoa, että se jotenkin vähentäisi mun mahdollisuuksia ne valita väärin. Mennään siihen EU:hun. Hyvä. Liitytään kaikki. Fuck you, Brexit. Niin tähän tosiaan sijoittuu britteihin vielä tää peli. Vittu. Mennään EU:hun. Ainoastaan EU voi voittaa tämän Brexit-hirviön, joka syöksyy tuolta muinaisten pahuuksien lonkeroista. Itse asiassa se kuulostaa ainoalta oikealta vaihtoehdolta. No, mutta painoin väärin, hups, hih. Agen Shumbiti. Fuck you, ancient god! Brexit voitti! Brexit won again! Miksi britit? Miksi te valitsitte väärin? EU:n jumalat ovat teitä vastaan! Tajuatteko te? Vapaa kauppa! Rahan arvo! Kaikki menetetty! Mä myös tykkään siitä, että mun final score oli nolla. Jeebus. Tämä oli dramatic reenactment siitä, kun
Briteissä äänestettiin Brexit. Brexitin puolesta. Tämä oli niinku koko peli. Oli vain jonkinnäköinen kuvailma siitä. Se oli sittenkin piti. Ehkä se oli. Samalla tavalla Briteissä ihmiset riehuivat kaduilla ja alkoivat palvomaan vääriä jumalia, kun tämä ehdotus meni läpi. Voi Britit, miten me enää ikinä voimme katsoa teitä silmästä silmään, kun teillä on niitä tuhansia ja kaikki ne ovat jostain tuolta helvetin liekeistä. No joo, summonoimme pahuuden maailmaan. Voi vitsit, ikävää kun näin käy. Erittäin ikävää. Ending, mistaken identity. Dang it! Subject, the scholar, committed suicide after mistakenly banishing the wrong ancient with just 56 minutes remaining. Managed to partially assemble the banishment ritual and only allowed a single town to fall to the shadow after beginning their mission. Took a balanced approach to combat, but slightly favored guns, firing a total of 95 bullets, learning 8 spells and made use of them 8 times. In the end, subject was a physically exhausted, mentally shattered, narcotics riddled, crippled, burdened, suicidal. Ei vittu. Oi helvetti. Kuinka meidän seikkailijamme olikaan hyvässä kunnossa. Se tykkää tästä tämän tyypin niinku descriptionista. In the end, the subject was a physically exhausted, mentally shattered, narcotics riddled, crippled, burdened, suicidal, curiously wealthy explorer. Hei, mut se oli curiously wealthy. Se oli, sen takia se tappoi itteensä, koska se oli suhteellisen rikas, mutta sitten jumalauta, kun Brexit tapahtui ja EU:sta erottiin, niin koko rahan arvo tippui. Ja tämä meidän päähenkilömme ei nähnyt mitään muuta pakotietä tästä uudesta köyhyydestään kuin tappaa itsensä. Näin siinä kävi. Näin siinä surullisesti kyllä kävi. Joo, mä itsekin lopettelen tähän näin. The end. Kyllä. Tämä oli meidän seikkailijamme loppu. Hänen rahan arvonsa tippui ja Britit vaipuivat Brexit-monsterin valtaan. Hei, tosiaan. Kiitos vaan kaikille. Kaikille jälleen kerran, kun olette olleet täällä. Kaikki hyvin. En tiedä, voiko niin sanoa, mutta kiitos vain jälleen kerran tosiaan kaikille. Kun olette olleet täällä seikkailemassa mun mukana, niin lähellä helvetin liekkiä ja koitte loppujen lopuksi brittien imperiumin pudotuksen, suureen kadotuksen. Ehkä me vielä joskus pääsemme tämän pelin läpitse. Tämä oli kyllä pisimmällä, mitä mä oon ikinä päässyt. Mä en ole ikinä tässä pelissä päässyt tonne itse summoning rituaalille asti, mutta hei, näin voi käydä. This is the Insanity Edition. Hei! Mutta nähdään taas seuraavalla kerralla. Hey, hey.